Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Tänään puhutaan renkaista, tarkemmin sanottuna millaisista? Mussista ja pyöreistä tietenkin, niin kuin Kakkosjuha aikanaan tuumasi. Niistä vain pieni osa on maapallon kosketuksia, mutta onko sähköautojen renkaat erilaisia kuin polttisten tai pitäisikö niiden olla? Tästä otetaan selvää ja vieraana meillä on Nokian renkaata Mikko Liukkola. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Jos aloitat Mikko siitä, että kerro vähän, että mitä sä teet siellä Nokian renkailla? Joo, terve vaan kaikille. Mä oon Liukkola Mikko ja mä oon Nokian renkailla nastarenkaiden ja pakettiautorenkaiden tuotekehitysprojektien vetäjänä. Ja nyt syksyllä tuli 20 vuotta näytteen sitten Nokian renkailla. Mitäs tällainen projektin vetäminen käytännössä pitää sisällä? No käytännössä vastataan kaikesta niin kuin siitä kehitystyöstä, mikä se on sieltä konseptoinnista, niin siihen asti kun sanotaanko tuotekehityksen spesifikaatio jäädytetään ja tietenkin jatkuvaa parantamista koko sen tuotteen elinajan yritetään löytää ratkaisuja, ottaa uusia innovaatioita siihen tietenkin tuotteen elinien aikanakin, mutta lähinnä se on juuri se, että siitä konseptoinnista siihen, että meillä on se renkaaspesifikaatio jäädytetty, niin se on niin kuin se päätyö. Sillä sitten reseptillä tehdään niitä renkaita tuotannossa. No sä sanoit tuossa, että sä ajat sähköautolla itsekin, niin millä sä ajelet? No mulla on nyt Tesla Model SP90DL ja sillä on nyt menty 3 vuotta ja sitä ennen oli ihan 85. Varmaan voi kyllä aika vahvasti sanoa, että on kyllä Tesla-miehiä tässä, mutta on kyllä myöskin ajanut muilla sähköautoilla. Audi e-tronilla tuossa viime talvena ja meillä on meidän yrityksen koeosastolla on testiautona Audi e-tron ja sitten Tesla Model 3 Performance, niin niillä on tullut jonkin verran ajan. No aloitetaan tästä uuden renkaan synnystä. Millainen prosessi on uuden renkaan suunnittelu ja testaus ennen kuin massatuontaa päästään aloittamaan? Joo, eli ensin mä tietenkin tehdään sille se konsepti ja projektin niin kuin tavoitteet määritellään ja käytännössä koko aika siitä projektin aloittamista siihen, että meillä on tuotantospesifikaatio lukittu, niin siihen menee sellainen 3-6 vuotta, yleensä nastarenkailla vähän kauemmin kuin muilla renkailla. Ja siinä on monta osa-aluetta, on tietenkin pintamallisuunnittelu ja pintamallisuunnittelu tai luonnoksia, niistä tehdään sitten osasta, niin tehdään oikein prototyyppimuotti. Esimerkiksi hakkapelittä 10 aikana oli 27 prototyyppimuottia, joista sitten pikkuhiljaa vähän niin kuin evoluutioteorian mukaan, niin se parempi aina voittaa ja siihen sitten laitetaan lisää paukkuja, lisää ratkaisuja. Ja se on yksi polku. Sitten meillä on tietenkin nastakehitys nastareen kanssa kymmeniä erilaisia nastaprotoja tehty, varmaan useampia satoja lopulta ja pieniä nyansseja ja parametreja siellä kärjen muotoja kaikkea haetaan nastojen sijoitteluun. Sitten on tietenkin rakennekehitys. Nyt esimerkiksi hakkapelita kympissä niin on yhtenä merkittävänä melun pienentäjänä niin on lisätty vähän uran syvyyttä ja pinnan vahvuutta niin, että me saadaan enemmän kumia sinne nastaan ja terästöön väliin ja se on hiljentänyt huomattavasti sitä rengasta edeltäjää verrattuna. Ja sitten meillä on tietenkin materiaalikehitys, eli kulutuspintasekoitus on oleellisessa osassa se renkaan suorituskykyä ja kulmisen kestoa ja piilon kestoa ja niin poispäin, että siellä tehdään kovaa työtä ja siellä on kaiken aikaa uusia materiaaleja saatavilla ja sitten ne pitäisi vielä saada toimimaan meidän sekoitusprosessissa ja meidän vanhojen aineiden kanssa. Että se on aika monimuotoinen työkenttä. Tietenkin aina liittyy oleellisesti siihen, kun joku prototyyppirengas tehdään. Me tehdään tyypillisesti niitä niin kuin 3-4 yhtä aikaa. Me verrataan siihen meidän vanhaan tuotteeseen esimerkiksi ja sitten ajetaan niitä testit läpi ja testeihin kuuluu usein kymmenkunta erilaista kesätestiä. Siellä on kuivamärkäjarrutukset, tuommoinen perinteinen tuntumatesti väistöineen ja kaistanvaihtokokeineen ja sitten vesiliirtotestit, märkähandling-testit, melutestit ja sitten talvella on vielä useampia testejä. Voi sanoa, että keskimäärin semmoinen 15 varmaan. Siellä on jää- ja lumi-indeksit, jää- ja lumijarrutukset. Nyt me ollaan aika paljon käytetty myöskin indoor-testausta, eli tuolla Ivalon Utakin tiloissa on päästy sisälle tekemään jääpito- ja lumipitotestejä. Sitten meillä on tietenkin polannetestit, hill climb -testit ja hyvin paljon muitakin testejä. Yhtenä varmaan sellaisena näyttävimpänä on se 12 kilometrin tielenki, joka ajetaan aina
talvikäsittelyn päätteeksi. Siellä mennään aika kovaakin. Ja mä istun pääasiassa kyydissä, mutta joskus aina kokeilen tietyn ominaisuuden, mikä sieltä testikuljettaja nostaa esille. Niin koen sen itse, niin silloin se jää selvästi tuonne selkäytimeen tietää, että mitä pitää korjata tai tehdä tuotteen eteen. Melkoinen projekti on yksi rengas saada sitten niin kuin ihan myytiin asti. Jannella oli sitten seuraava kysymys. Joo, mulla tuli tässä mieleen, kun sä tuossa kerroit noita teidän testipisteitä ja siinä tavallaan tuli sinne puheessa ne renkaan hyvin erilaiset ominaisuudet, jotka voi olla keskenään ristiriitaisia myöskin. Ja ne vaatimukset, että pitää olla kiihdytyspitoa ja jarrutuspitoa ja ajettavuutta ja jäällä ja lumella ja märällä asfaltilla ja kuivalla asfaltilla. Ja sen pitäisi olla hiljainen ja sen pitäisi olla sähköautolle merkitsevä, niin pieni vierin vastus. Ja tietysti sen pitäisi olla halpakin, että ne menisi kaupaksi. Niin päätättekö te jo tässä suunnitteluvaiheessa, että nyt me tehdään hiljaisin rengas tai nyt me tehdään rengas, missä on paras jääpito, vai tuleeko sieltä vaan uunista ulos jonkunlainen ja sitten todetaan, että tällainen se nyt oli? Joo, kyllä se on aika tarkkaan. Kehityskohteet niin on kyllä selvillä. Että tässähän meillä on aika hyvä tilanne siinä mielessä, jos vertaa vaikka Amerikan markkinoihin, niin meillä on kaiken aikaa toi vapaa media, joka meidän renkaita testaa ja vertailee kilpailijoihin nähden. Kun taas mennään Amerikkaan, niin siellä renkaat myydään sillä, kenellä on isoin mainos Super Bowlissa ja kenen brändi on tunnetuin, niin siellä ei juuri tehdä mitään niin kuin teknistä suorituskykyvertailua. Ja tämä pitää tietenkin varpaillaan kaiken aikaa, että meidän täytyy olla parempi kuin ne kilpailijat. Ja sieltä kilpailijan vertailemalla me löydetään tietenkin omia kehityskohteita. Voi olla, että tulee autovalmistajilta jotain pyyntöjä ja tietenkin kuluttajiltakin. Lisäksi meillä on aika paljon tuossa taksitestejä menossa kaiken aikaa. Omat kuljettajat tietenkin ohjaa myös sitä kehitystä, mutta niin kuin sanottu, niin kyllä se aika selvää on, että kun hakkapelittä kymppiä alettiin kehittämään, niin kyllä siellä oli tietenkin turvallisuus ykkösenä, jääpito, lumipito. Sanotaan, että ne kolme oli sellaista pääkohtaa, mitä vasta me lähdettiin työtä tekemään. Ja sitten melun vähentäminen oli selvä tavoite, ja sitten auton valmistajalta oli tullut tämä stabiliteetin parantaminen. No avasit vähän, että kun se rengas on saatu suunniteltua ja testattua, ja te olette todennut, että tämä on nyt hyvä, tämä menee tuotantoon, niin mä en ole koskaan rengastehtaassa käynyt ja tuskin on kovin moni meidän kuulijakaan, niin minkälainen se valmistusprosessi on tavallaan, että yhdestä ovesta tulee sisään laatikoittain raaka-aineita ja toista ovesta ulos valmiita renkaita, niin mitä siellä välillä tapahtuu ja mistä rengas on tehty? Joo, meillähän on tehtaat nyt, on Nokialla, sitten on Pietarin lähellä Sevolovskissa ja sitten on tuolla Daytonissa USAssa. Eli Nokian tehdashan on optimoitu nimenomaan tämmöisten pienten tuotantoerien valmistukseen. Me pystytään vaihtamaan hyvin nopeasti komponentteja ja vaihtamaan tuotetta siellä, kun taas sitten Amerikan ja Sevolovskin tehtaat on ehkä semmoiselle pidemmille sarjoille optimoitu enemmän. Mutta se renkaan rakennusprojekti itsessään, niin sehän lähtee siitä, että meillä on tosiaan komponentteja, vaikka nyt teräslanka, niin teräslanka kumitetaan ja teräslanka ajetaan vyöksi, joka katkotaan semmoisen noin 20 asteen kulmaan ja siitä tehdään sitten kelataan sellainen raaka komponentti valmiiksi. Samaten kaapelit tehdään ihan langasta, joka vulkanoidaan sitten yhteen kumilla ja meillä on kaapeli- ja apeksiyhdistelmä valmis odottamaan sitten kokoonpanoa. Siellä on pintalinja, missä ajetaan pintasekoitukset. Tyypillisesti siellä on 3 tai 4 sekoitusta siinä pinnassa. Ja sitten meillä on sivulipinta ja inner linja, mistä tulee sivupintakomponentit kokoonpanokoneella. Sinne laitetaan ensin tämä sivupinta, inner liner -yhdistelmä, sen päälle kortit, sinne väliin kaapelit. Sitten käännetään siitä ne sivupinnat päälle ja sitten sen jälkeen teräsvyöt ja teräsvyöden päälle nailonvyö. Nailonvyön tehtävänä on pitää se teräsvyön laajeneminen aisoissa ja sitten siihen kulutuspintakomponentti päälle. Ja sen jälkeen sitten se meidän raakarengas on ikään kuin valmis. Se siirretään kuljetettavaksi sitten maalauksen kautta paistomuottiin. Paistomuottilla paistetaan se vähän alle 200 asteen lämpötilassa. Riippuu vähän rengasmallista, niin
sanotaan, että 10 ja 15 minuutin välille osuu suurin osa koosta riippuen ja renkaan sekoituksesta riippuen. Ja sen jälkeen, kun rengas on aistettu, se menee visuaaliseen tarkastukseen, jokainen rengas tarkistetaan, ja sen jälkeen visuaalista tarkastuksesta vielä konetarkastukseen, missä mitataan jokaisen renkaan sivuttaisvoimavaihtelut, pystyvoimavaihtelut ja muita parametreja. Ja sen jälkeen sitten rengas kulkee meille tyypillisesti varastolle, ja varastolta se vielä sitten viedään kerran nastotukseen, missä asennetaan nastot ja tarvittaessa sitten tämä vaimennusvaahtokomponentti, tai esimerkiksi hakkapelitä 10 EV-renkaissa. No, miten sitten se sähköauto eroaa polttiksesta renkaan näkökulmasta? No, sähköautothan on, niin kuin kaikki tietää, niin hiljaisia. Eli yksi tärkein asia mulla ainakin omassa autossa vaivassa aivan älyttömästi se renkaan sisämelu. Se on noin 200-250 hertsiä. Sellainen jollotus, ja me ollaan hakkapelitta 10 EV-stä poistettu sillä vaimennusvaahdolla se sisämelu ja kaikki keskustelu takapenkille päätä kääntämättä onnistuu. Ja vaikka desibelit ei niin kuin merkittävästi pienene, tai ne pienene jonkin verran, mutta sieltä nimenomaan poistuu nämä häiritsevät piikit, niin tämä häiritsevät piikkien desibeli saattaa tippua niin kuin 9 desibeliikin. Ja se on niin kuin merkittävä äänenpainemuutos. Ja sen kyllä huomaa sitten selvästi. Sitten tietenkin toinen tärkeä asia on se, että nämä sähköautot on vähän painavampia, jolloin niiden renkaiden täytyy kestää vähän enemmän kuormaa. Meillä on hakkapelitta 10 EV:ssä tämmöinen pituussuuntainen tukiripa, joka jäykistää jonkin verran sitä renkaan pintakuvioa niin, että tämä stabiliteetti ja kuivantiajo-ominaisuus säilyy hyvänä. Ja sitten tietenkin kolmantena kohtana on tämä mahdollisimman pieni vierivastus, ja se meidän pintakomponentti, mikä meillä on hakkapelitta 10 EV:ssä, niin eroaa siitä meidän 10 sekoituksesta juuri nimenomaan siihen suuntaan, että meidän vierivastus on siinä parempi. Ja tällä saadaan vähän lisää rentsiä sitten sinne talvimatkoille. Se oli kattava vastaus. Kiitoksia tästä. Joo, sanoit tuosta hakkapelistä 10 EV:stä, eli olet rengasmelua pienentänyt sillä vaahdolla siellä sisällä, ja sitten puhut tuosta vierinvastuksesta ja sen pienentämistä sillä pintamateriaalilla. Onko muita eroja siinä EV-versiossa kuin tavallisessa hakkapelissä? No, hakkapelitä 10 verrattuna on just eri pintasekoitus, ja sitten lisäksi niin nämä urissa olevat nostot, mitkä jäykistää sitä renkaan pintakuvioon, ja lisäksi meillä on sitten vielä niin jonkin verran vierivastusetua saadaan siitä, että meidän sivupintakuvio on negatiivinen, eli ne tekstit on negatiivisia, niin sillä saadaan jonkin verran ilmavastusta pienennettyä. Mites muuten vielä pitää kysyä rengaspaineista, kun auton valmistajahan aina jokaiselle autolle ilmoittaa jonkun suositellun rengaspaineen, mutta taas sitten renkaat vaihtelee kovastikin sen auton elinkaaren aikana, niin pitääkö rengaspaineita suhtauttaa jotenkin sen käytössä olevan renkaan kanssa, vai onko se aina hyvä, minkä se auton valmistaja ilmoittaa? No, me tehtiin tässä just pari vuotta sitten semmoinen hyvin laaja tutkimus, missä meillä oli eri rengaspaineita ja oli nastarengas ja kitkarengas, ja ajettiin talvella tuntumatestejä, ajettiin jääpito, lumipitotestejä, sitten kesällä tuntumatestit ja pitotestit. Ja kyllä se autovalmistaja on hyvin pitkälle oikeassa siinä, että ei sitä niin kuin kannata lähteä muuten kompensoimaan muuta kuin sillä, että talveen varten, kun laitetaan sisätiloissa plus 20 renkaaseen ilmanpaineet ja sitten mennään ulos, niin käytännössähän se 0,1 baaria 10 astetta kohti suurin piirtein se paine siellä sitten tippuu. Eli mä suosittelisin, että sellaisen 0,2-0,3 baaria enemmän laitetaan talvirenkaaseen. Siinä on painetta niin kuin sanotaan nollan ylikeleissä. Ja sitten kun me ollaan siellä miinus 20, niin siellä vielä olisi suurin piirtein se valmistajan suosituspaine. Ja yleissääntönä voi sanoa sen, että missään tapauksessa ei saa ajaa liian pienillä paineilla. Että kyllä aina se turvallisempaa ja parempaa kuin pikkasen enemmän painetta nimenomaan se rengasrakenteen kannalta, että se rengas joutuu paljon suuremmalle kulmalle, jos se sivupinta joustaa niin kuin sen pienen paineen johdosta, kun sitten taas mitä haittaa siitä on, että on pieni ylipaine päällä. Että aina mieluummin vähän plussaa kuin miinusta. No, nyt tässä talvi taas lähestyy ja internetissä tapellaan jokavuotiset nastat vs. kitkat keskustelut, niin miten nämä kaksi rengastyyppiä eroa toisistaan muuta kuin nastojen osalta?
Joo, siellä on tietenkin eri kulutuspintasekoitukset taas, tietenkin pintakuvio on erilainen. Pitkärenkaan pintakuvio on vähän matalampi ja pinta ylipäätään vähän ohuempi. Ja sitten tietenkin niin ominaisuuksista tulee paljon eroa, eli kyllähän se pitkärenkaan vierivastusarvot on yleensä vähän parempia. Lisäksi niin se mukavuus ja melu on tyypillisesti parempi kuin nastarenkaassa, mutta sitten taas kun mennään sinne iljanteelle, niin se nastarengas on se turvavyö, mikä pitää joka paikassa, missä niin kuin pelkkällä kumijääkontaktilla tai kumivesijääkontaktilla ei sitä samaa pitoa tulla ikinä saamaan. Siinä ne nyt se suurin ero on, ja mun mielestä jokaisen kuluttajan, jokaisen kuljettajan täytyy tehdä itse se valinta, että mikä on hänen ajoprofiiliinsa ja hänen autoon sopivin niin kuin valinta, että jos ajetaan vaan etelän suolattuja moottoriteitä tai pääteitä, jotka on aina hyvässä kunnossa pitoluokassa, siellä ei useinkaan ole huonoa keliä jääpintaista tietä, ja sitten taas jos asutaan niin kuin minä pienemmässä kylässä maaseudulla, niin sitten on monta kertaa aamulla lähtiessä, niin on niin kuin tosi liukkaita paikkoja, ja kyllä mielelläni ajan itse nastarenkailla tässä mun ajoprofiilissa, mutta niin kuin sanottu, niin se on ihan jokaisen niin kuin omasta tarpeesta kiinni, että minkä renkaan valitsee. Juuri näin. Tähän kysymykseen ei ole yhtä oikeaa vastausta, vaan se on käyttäjästä kiinni. Tähän väliin me otetaan välilataus ja kohta palaamme asiaan. Ootko nää latauksen tarpeessa? EV-asemalta laadukkaat, Euroopassa valmistetut sähköautojen latausasemat. Valikoimissa on myös latausjohdot ja muut sähköautoilun tarvikkeet. Siis aja puhtaasti, lataa helposti ja käypä kattoon tarkemmin meidän nettisivuilta evasema.fi. Autojen pesut, puhdistukset ja suojaukset hoitaa Pepe Carker Kuopiossa petri@bebe.fi. Hei, miksi tunget kolikoita automaattiin? Etkö ole kuullut e-parking-sovelluksesta? Ai mikä? Sillä voit hoitaa lataukset ja lämmitykset niin kotona kuin kauppareissuilla ja maksaa myös pysäköinnistä. Jää! E-parking. Tämä appi sopii myös bensalenkkareille. Hyvä. Palataan sitten niin Liukkulan Mikon kanssa rengasjuttuihin ja puhutaan hetki nastattomista renkaista. Siellä nastattomien joukossa puhutaan all season renkaista ja Keski-Euroopan kitkoista ja pohjoismaisista kitkarenkaista, niin valotas vähän näiden eroja. Joo, tämä all season rengas on ehkä uusin tulokas tälle rintamaalle. Sieltä saattaa löytyä se, tai löytyykin Saksan viranomaisvaatimusten täyttämiseksi, niin sieltä löytyy se Three Peak Mountain Snowflake-merkki, eli se juuri ja juuri täyttää tämän lumipito vaatimuksen, eli suorituskyky tähän SRTT-referenssirenkaaseen on juuri riittävällä tasolla, mutta jääpito sieltä yleensä puuttuu ja se rengas on hyvin kesärengasmainen ja lähinnä tämä on tullut Saksan ja Etelä-Euroopan niin näiden autovuokraamojen paineesta niin on tullut tämmöinen rengasluokka, mutta kyllä Saksassakin autovuokraamot vaihtaa jo talvis kuitenkin sitten Keski-Euroopan talvirenkaat, mikä on niin kuin seuraava luokka. Tämmöistä all seasonia, niin en kyllä toivoisi näkevän ihan oman ja perheen turvallisuuden ja muiden kanssasäätöiden turvallisuuden vuoksi pohjoismaisilla teillä ollenkaan. Että ei sen niin kuin talviominaisuudet on niin huonot, että se ei kyllä vältä. Mutta sitten seuraava on talvisempaan suuntaan on tämä Keski-Euroopan talvirengas, mitä näkee monen Teslan allakin uutena tai Saksasta tuotuna. Ja itse olen ajanut kanssa Keski-Euroopan talvirenkaalla, mutta vaan Suomen vähän lumissa kesässä, että siihen se sopii ja hyvin se on vähän pehmeämpi ja vähän mukavampi kuin jopa meltaa joskus pienempi kuin kova kesärengas. Mutta sitten kun mennään siitä talvisempaan suuntaan, niin seuraavaksi on tosiaan nämä pohjoismaiset kitkarenkaat ja kyllä ne on ihan syystä olemassa, että se jääpito niin kuin on näihin Keski-Euroopan kitkarenkaisiin verrattuna niin merkittävästi parempi. Ja Keski-Euroopan talvirengas on nimenomaan suunniteltu märkäpitäväksi renkaaksi. Ja siinä kohtaa tietenkin se trade-off sitten pohjoismaisen kitkarenkaan kohdalla on, että se märkäpito on vähän huonompi ja sillä on saatu taas pintasekoitusta
käännetty siihen suuntaan, että se on jääpitävä. Ja samaten lamellointi, muut, se on pikkasen löysempi ajaa ja käsitellä, mutta ei missään mielessä kumminkaan niin kuin epämukava siinäkään, että täyttää kyllä nuo kaikki kuljettajavaatimukset. Ja kun lähtee miettimään sähköautoon talvirengasta, niin se on nyt se minimi, että se täytyy olla se pohjoismainen kitkarengas. Asiantuntevat liikkeet kyllä osaa sen aina kertoa, mikä se on. Ja tietenkin ongelma tulee siinä, kun ostetaan renkaista tuolta verkkokaupasta, niin siellähän ei ensinnäkään, kun katsoo vain leipelin, EU-leipelin arvoja, niin siellähän ei puhuta lumipidosta yhtään mitään eikä jääpidosta. Ja sieltä niin ensimmäisenä poimii sen halvimman niin renkaan, niin se on Keski-Euroopan kitkarengas, jonka märkäpito näyttää vielä hyvältä. Mutta se märkäpito ei ole todellakaan sama asia kuin jääpito, vaan se on yleensä just käänteinen. Ja nythän on tulossa ensi vuoden aikana, niin tulee tämmöinen uusi jääpitomerkki, mikä voidaan liittää siihen EU-labeling karraan, jolloin se kertoo myös siitä, että se rengas on riittävä jääpitävä pohjoismaisiin olosuhteisiin. Mulla on yksi jatkokysymys vielä näihin nastattomiin, niin mä oon itse tässä reilu 10 vuotta ajellut pohjoismaisilla kitkoilla ja oon huomannut, että mistään niistä ei ole ollut kuitenkaan kesäkäyttöön. Niin onko olemassa rengasta, mikä soveltu Suomessa ympärivuotiseen ajoon? Ei kyllä oikein ole, että kyllä se niin vaan menee, että mikä on paras talveen, niin kyllä se on huono kesään, että en voi kyllä suositella sitäkään. Se, just niin kuin sanoin tuossa, niin se märkäpito tämmöisellä pohjoismaisella kitkarenkaalla niin on selvästi huonompi kuin mitä se on kesärenkaalla. Ja varsinkin jos on kulunut kitkarengas ja uusi kesärengas, niin märällä moottoritiellä niin se jarrutusmatka ero on sitten taas 10 metriä, niin se on niin kuin merkittävä ero, että suosittelen kyllä, että käytetään talvella talvirenkaita ja kesällä kesärenkaita. Hyvin puhuttu. Miten sitten nuo nastarenkaat ja nastateknologia on kehittynyt tässä viime vuosina ja mihin suuntaan ollaan menossa? Joo, otetaan nyt viimeinen 20 vuotta tuossa, minkä itse on ollut mukana, niin ensinnäkin nastojen paino on pienentynyt silloin. 90-luvulla käytettiin vielä niin teräsnastoja ja sieltä on henkilöautorenkaissa on siirretty alumiinirunkoisiin nastoihin. Ja tuossa 2012 tuli uusi Trafin nastarengasregulaatio, jossa piti nastojen painoa tai määrää pienentää ja lisäksi oli tämä pienkuluttavuus vaatimus, minkä saatto halutessaan täyttää. Ja siinä huomattiin, että kun nastojen painoa ja pohjalaippaa pienennetään riittävästi ja dynaaminen pistovoima pienenee, niin sillä päästään pienempään tiekulmaan, vaikka nastojen määrää lisätäänkin. Ja nyt sitä kehitystä on jatkunut tässä. Tässä myös nastat on pienentynyt, nastojen päiden muotoilu ja tietenkin se rakenne, mikä on nastojen alla, nasta ja vyön välissä, niin sille on tehty myös paljon niitä sekoituksia on kehitetty. Sanotaan, että renkaat itsessään on hyvin paljon pehmeämpiä, mutta tienkulma on pienemmällä tasolla kuin 20 vuotta sitten ja jääpito on merkittävästi paremmalla tasolla, että renkaat on turvallisempia ja aiheuttaa vähemmän haittaa ympäristölle. Olen vaan pannut merkille, kun he tosiaan nastoilla ajellut, mutta jossain vaiheessa ollaan menty siitä, että nastat on pelkästään siinä renkaan reunassa, niin siihen, että niitä on lähes koko sen leveydeltä. Muistanko väärin? Kyllä, se tuli myös tässä 2012-2013 niin kun nastaregulaatio-uudistuksessa, niin silloin se muuttui niin, että nastoja voi laittaa koko kulutuspinnan ylitte, ja siitä on aika paljon tehty nyt testausta sekä niin kun Traficomin omissa niin kun tutkimuksissa että sitten muiden organisaatioiden ja valmistajien toimesta, ja ei se oikeastaan vaikuta. Siinä on niin monta muutakin parametria kuin se, että onko nastat keskellä rengasta vai olkapäillä, että mikä se tien kulma on, mutta kun laitetaan nastat tasaisesti ympäri sitä renkaan pintaa ja koko sen renkaan pinnan ylitte ja jaotellaan ne oikein, niin me saadaan pienempi melu ja me saadaan paremmat jääpitotulokset, että kyllä tämä ihan oikeaan suuntaan tämä kehitys mennyt. No sen lisäksi, että renkaat muuttuu, niin autotkin muuttuu ja muutenkin kuin käyttövoimalta, että jos katsoo viimeistä 10 vuotta, niin erilaiset SUV:t ja mitä nyt citymaastureiksi voitaisiin sanoa, niin ne on yleistynyt ihan valtavasti ja alkaa olla kohta puolet länsimaista automarkkinasta erilaisia korkeampia autoja, niin SUV-renkaita on myöskin olemassa
Miten ne eroaa tällaista yleisrenkaista? Joo, no siellä on taas tietenkin suurempia kuormia kannettavana. Ja suvirenkaassa myöskin kulumiskestävyysvaatimus on ihan Amerikankin vaatimuksista jo, niin se on suurempi. Eli ne kulutuspintasekoitukset, mitä siellä suvirenkaassa käytetään, on pikkasen niin jäykempiä. Ja sitten lisäksi niin urasyvyydet on vähän suurempia. Ja meillä on ainakin Nokian kaikissa suvirenkaissa on tämmöinen Aramid Sidewall sekoitus käytössä sivupinnoissa, joka parantaa sen renkaan viillon kestoa. Ja tietenkin, jos ajaa rotvalireunaa vaikka tai johonkin potholiin, niin joku ulkopuolinen objekti osuu siihen, niin se rengas kestää paremmin tämän meidän ratkaisun myötä. Sanoit tuossa niistä Amerikan markkinoista ja aikaisemmin, että teillä on 3 eri tehdasta, niin tuli muuten mieleen, että kun siellä on oma regulaatio ja Euroopan maissa on erilaisia, niin voidaanko samaa rengasta myydä edes globaalisti vai pitääkö suunnitella joka markkina-alueelle omiaan? No meillä on aika paljon tehty nyt uusia tuotteita just nimenomaan Amerikan markkinoille ja tosiaan Amerikan markkinoilla he ei vaadita tätä E-hyväksyntää, 17 tai 54 hyväksyntää, joka vaaditaan Euroopassa ja Venäjällä. Niitä renkaita kuitenkin, mitä on tehty Eurooppaa varten, niin tyypillisesti niitä voi myydä myöskin Amerikassa. Toki Amerikassa on jotain koetuskonehyväksyntävaatimuksia ja muita, mitkä on vaativampia kuin Euroopassa. Tai sanotaan, että ne on erilaisia eri lämpötiloissa ja niin poispäin. Mutta hyvin pitkälle muuten samat. Vähän erilainen testimenetelmä lumipidon suhteen, mutta käytännössä niille on olemassa korrelaatiot ja se valmistajahan siellä vastaa siitä, että esimerkiksi renkaan lumipito on sillä tasolla, mitä se regulaatio vaatii. Siihen ei tarvita erillistä niin kuin testiä, jos ei valmistaja halua suojata sitten niin kuin omaa selustansa sillä, että se testi on tehty ja se on osoittaa, että se on tässä, niin kuin tietenkin kaikki tekee. Mutta valmistajan vastaus on se periaate siellä. No, sähköautot on yleensä voimalinjalta hiljaisia, joten tuo rengas- ja tuulimelu korostuu. Niin mitkä tekijät aiheuttavat rengasmelua? Ja haluttaisiin myös tietää, että mikä on hiljaisen renkaan salaisuus? Yksi merkittävä asia niin on se, että mikä on se renkaan profiilisuhde lähtökohtaisesti. Eli kun on korkeampi rengas, niin se rengas on sisämelulta hiljaisempi. Nyt sitten muuten täytyy erotella heti 2 asiaa. Se arvo, mikä lukee siinä EU-labelingissä, niin se on ohjaajomelu tulos. Eli se on mitattu niin, että mikrofonit on siellä tien reunalla ja siitä ajetaan autolaisten ohitte ja mitataan se ulospäin lähtevä melu, kun taas sitten kuljettajan kannalta tietenkin tärkeintä on se, että mikä on se renkaan sisämelu. Ja täytyy sanoa, että on monia tapauksia ja merkittäviäkin eroja siinä, että mikä on renkaan ohjaajomelu tulos ja mikä on renkaan sisämelu. Ja no tietenkin yksi tärkeä asia on se, että kuinka karkea palakuvio meillä on. Ja kuinka jäykkä sekoitus meillä on. Jos meillä on hyvin karkea palakuvio, niin kuin jossain voidaan ajatella jotain näitä jenkkipikappirenkaita, LT-renkaita, mitkä on suunniteltu enemmänkin maastokäyttöön, niin rengasmeluhan on aivan jäätävä. Tietenkin, jos ajatellaan nyt nastarengasta vaikka, niin me suunnitellaan sitä renkaan kulutuspintaa, niin me optimoidaan se tietokoneavusteisesti niin, että siellä tulee mahdollisimman vähän sellaisia toistuvia iskuja, jotka herättää tiettyjä taajuuksia ja sekä kuviopalojen osalta että sitten nastojen osalta. Ja sitten tietenkin se renkaan vaimennus siinä, kuinka paljon siinä on kulutuspintaa, niin vaikuttaa siihen meluun. Voidaan ajatella analogia siinä. Tämä on nyt yksi tyypillinen, että kun renkaat on kulunut loppuun ja saadaan uudet renkaat, niin ne uudet renkaat on aina hiljaisemmat. Analogia on siinä, että jos meillä on vaikka, otetaan 3 millin kumilätkä ja laitetaan se alasimen päälle ja lyödään siihen vasaralla, niin kyllähän kimmahtaa, mutta kun laitetaan siihen 10 millin kumilätkä ja lyödään vasaralla, niin se vaimentaa aika hyvin se kumisen vasaran isku jo. Että voidaan ajatella, että ihan samalla tavalla kuin rengas vierii tiellä, niin siihen kohdistuu vasaran iskuja, jotka sitten renkaan täytyy tai auton alustan täytyy vaimentaa tavalla tai toisella, ettei ne tule suoraan sinne matkustamoon. No niin, tämä oli tietenkin yksi se, minkälainen sekoitus on, kuinka paljon sitä sekoitusta on, minkälainen renkaan rakenne on. Tässä
usein tulee semmoinen ristiriita myös, että kun rakennetta kevennetään, että päästään mahdollisimman hyvään vierinvastustulokseen, niin silloin me myöskin kevennetään sitä rengasta, jolloin se vaimennus niin kuin pienenee. Mitä enemmän meillä on kumia, sitä enemmän meillä on vaimennusta ja sitä hiljaisempi se rengas on. No, sitten on tietenkin, niin kuin nyt ollaan nähty ja mitä meillä on hakkapelita 10 EV-säkin, niin vielä yksi vaihtoehto, että laittaa sinne renkaan sisään se melunvaimennusvaahto. Ja se vie kyllä todella tehokkaasti tämän ikävän resonanssin sieltä ilmatilan ominaistaajuuden. Siellä on kaksi sellaista piikkiä, noin 220-240 suurin piirtein riippuu rengaskoosta, mitkä sillä vaimennusvaihdolla saadaan pois. Tietenkin autot on erilaisia. Toisissa on enemmän vaimennusta, mikä on tietenkin valmistajan valinta, kuinka paljon se käyttää rahaa siihen, rakentaa sinne apurunkoja ja niin poispäin, millä pystytään muuttamaan sitä auton vaimennusta, kuinka paljon siellä on muuta sisävaimennusmateriaaleja käytetty ja näin poispäin. Tuli mieleen noista vaahdoista, sehän on semmoista levyä siellä renkaan sisäpuolella ja mä oon aina silloin tällöin nähnyt muutamia pelle pelottomia, jotka niitä on lähtenyt rakentelemaan ja liimailemaan itseni. Mitä sä siitä tuumaat? No, se suurin vaikeus varmasti liittyy siihen, että nämä komponentit, mitä käytetään, liimat ja vaahdot on ensinnäkin siihen tarkoitukseen sopivia. Ja yksi tärkeä ja vaikea asia on se, että millä päästään sen renkaan sisäpinnassa olevan niin grafiitti ja silikoni irrotusaineen läpi, eli monet liimat kyllä irtoaa ihan varmasti, kun se on tehty sitä varten se pinta sinne, että se irtoaa paistotyynystä hyvin, niin moni liimakin irtoaa kyllä siitä tosi hyvin. Sen poistaminen siitä manuaalisesti on kauhean vaikeaa millään niin kuin rätillä tai muuten. Mutta jos joku semmoista haluaa kokeilla, niin siitä vaan, mutta sitten kun se vaahto irtoaa, niin täytyy kyllä sitten heti pysähtyä ottaa se rengas pois ja vaahto irti sieltä, ettei se aiheuta alustalle mitään vaurioita, mutta sanoisin, että kyllä se ihan omin jaloin tehtynä, niin on se kyllä ihan mitalin arvoinen suoritus, jos siinä onnistuu, että kyllä me ollaan sen verran sitä hierottu tuossa itsekin, että ja meillä on kumminkin automaatiolaitteet ja pitkä kokemus siitä, niin se on käsipelillä, se on kyllä hankala juttu, mutta en voi kieltää, no en mä voi kieltää ketään siinä. Mä oon nähnyt, että sä silloin tällöin niin tuolla Tesla-klubin jäsenille niin oot kysellyt, että onko täällä sellaisia, jotka ajaisi paljon ja haluaa testata rengasta ja ootte hyödyntänyt niin yhteisöä myöskin, niin kerros vähän siitä. No joo, meillähän on puhutaan taksitesteistä ja meillä on takseja ja sitten tämmöisiä paljon ajavia ihan yksityishenkilöitä, niin varmaan yli 100, etten sanoisi 200. Meillä on niitä lähtien tuolta Etelä-Venäjältä, niin Keski-Euroopassa, Helsingissä, Tampereella ja Ivaloon myöten tietenkin. Ja siinä ajatuksena on se, että me tietenkin sitoudutaan ensinnäkin siihen kuljettajan kanssa, että hän ei kerro, mitä, että hän on ajamassa meidän renkaita. Siellä on Traficomilta, jos renkaassa jotain, mikä poikkeaa hyväksytystä renkaasta, niin siellä on Traficomin lupa siihen, että tämä auto kuuluu meidän luvan piiriin ja sitten käytännössä niin 5000 kilometrin välein niin tämä kuljettaja tulee meille välimittauksen, mitataan renkaan urasyvyydet, tarkastaa silmämääräisesti, että rengas on kunnossa, kuulostellaan, että mitä muita ongelmia, värinöitä tai muuta ja tarvittaessa katsotaan sisälle tai tasapainotetaan ja sitten jatketaan ajota seuraava 5000 kilometriä ja sitten lopuksi me otetaan renkaat pois kauden lopuksi ja tarkastaa ne visuaalisesti ja leikellään tarvittaessa ja tutkitaan, onko rakenteissa kaikki kunnossa ja niin poispäin. Ja tässä just tänään muuten puhuin, että eipä ole yhtään rengasta nyt 20 vuoden aikana, mitä näitä rengastestejä on tuossa seurannut, niin eipä ole yhtään rengasta tullut vielä taksitesteistä niin, että se olisi itsestään hajonnut. Että kyllä aina, jos siellä on joku niin kuin vaurio, niin se johtuu siitä, että se on niin kuin joku ulkopuolisen rotvallireunan tai vastaavan tai sitten jonkun pienemmän, esimerkiksi naulanpiston, niin johdosta tyhjentynyt se rengas ja sitten on ajettu tyhjänä ja silloin se on mennyt. Että kyllä renkaat on äärimmäisen kulutuskestäviä laitteita kyllä. Että yhtenä hyvänä esimerkkinä voi kertoa sen, että jos meillä tehdään tämmöinen painetesti, niin mehän ei käytetä tietenkään ilmaa, koska se on semmoinen pommi, että jos se räjähtää, niin se
hajottaa sitten koko rakennuksen, mutta me tehdään se vedellä ja vesipaine, mitä sinne laitetaan, niin rengas kestää hyvin sellaisen 20 baaria, mutta vanteet yleensä ei kestä. Meillä on erikoisvanteet sitten, mitkä kestää sen 20 baaria ja sitten kaapeli menee poikki ensimmäisenä, että ne on kyllä huima paine, mitä se kestää. Mutta en nyt suosittele tietenkään kenellekään, että laittaa sinne 20 baaria, vaan nimenomaan sen maksimipaineen, mikä siinä renkaan kyljessä lukee maksimissaan. Renkaat tulee aina jossain vaiheessa vaihtokuntoon luonnollisestikin ihan jo kuluman vuoksi, mutta jotkut ihmiset ajaa sitä autolla tosi vähän. Niin miten se rengas muuttuu, kun se ikääntyy, ja kuinka kauan rengas säilyy hyvänä ja käyttökelpoisena? Toi on hyvä kysymys, ja se on tietenkin kiinni siitä, onko se saanut aurinkoa ja minkälaisessa, kuinka se on säilytetty ja monesta muusta parametrista. Ja, mutta miten sen ominaisuudet muuttuu, niin mulla oli tuossa just hauska tilanne, kun löydettiin yhdet vanhat niin kitkarenkaat, ja sitten meillä oli tuotannossa vielä sama koko kitkarenkana samalla pintamallilla ja samalla spesifikaatiolla, ja niitä sitten verrattiin, niin olihan se selvästi huonompi se vanha rengas jääpidosta. Mutta sitten mä sanoin, että no ajetaanpa sillä nyt sitten niin kuin 100 kilometriä, kun me niin kuin sisäänajoon varoiksi. Niin yllättäen se rengas niin kuin virkistyi siitä niin, että ei se jääpito enää ollut niin kuin merkittävästi huonompi kuin tällä uudella renkaalla. Et se oli itsellekin jonkinnäköinen yllätys, mutta niin kuin sanottu, niin kyllä siinä nyt kannattaa sitten omaa järkeä käyttää, mutta en mä ainakaan itse niin kuin heittäisi menemään vähän ajettua 5 vuotta vanhaa rengasta, että kyllä ihan sen 7 vuotta uskaltaisin ajaa, jos siinä kulutuspinta vaan on hyvässä kunnossa. Ja se nyt lähinnä huonompi vaihtoehto on, että siitä kulutuspintaa on lähtenyt se talvirenkaasta 4 milliä, 5 milliä, niin silloin se renkaan ominaisuudet on kyllä merkittävästi huonompia kuin uuden, vähän vaikka vanhemman, ajamattoman renkaan. Teknisistä haasteista johtuen meiltä jäi vähän vajaaksi tuossa Mikon kanssa tarina siitä, että kuinka pitkäikäisiä renkaat on. Ja Mikko sitten kertoi siinä pilalle mennessä pätkässä, että yleinen ohjeistus on 6 vuotta käytössä ja kaikkineen 10 vuotta maks käyttöikä. Eli yli 3 vuotta vanhoihin renkaisiin on myyjän kerrottava renkaan ikä renkaita myydessä hyvän kauppatavan mukaisesti. Mutta käytössäni 6 vuotta on semmoinen hyvä aika renkaalle. Sitten jatketaan. No sitten tähän loppuun, niin kattelin tuossa uutisia, että talvi tosiaan näyttää tulevan yllättävän aikaisin, niin mitäs terveisiä haluat sähköautoilevalle kansalle lähettää renkaisiin liittyen? No niin, kyllähän tämä talvi aina yllättää autoilija ja kyllä se ensimmäinen toive on se ja listalla, että vaihdetaan ne talvirenkaat tarpeeksi ajoissa. Että nastarenkaiden käyttöaika alkaa tuosta marraskuun ensimmäisestä päivästä, päättyy sitten maaliskuun viimeiseen. Ja kitkarenkaathan voi laittaa koska tahansa alle jo nyt, mutta ja varsinkin jos on lähdössä nyt ensi viikonloppuun vastaan vaikka Lappiin, niin kyllä mä nyt laittaisin itse ainakin jo. Kyllä se poliisi ymmärtää, että kun ennusteissa sanotaan, että siellä lunta sataa, niin että silloin nastarenkaita voi jo siellä ajaa mieluummin kuin kesärenkailla. Ja toinen sitten tietenkin se, että kun hankitaan niitä uusia renkaita, niin hankittaisiin ne sitten olosuhteisiin sopivat renkaat, eli ne siihen ajoprofiiliin sopivat kitka- tai nastarenkaat, että ei mennä niillä Keski-Euroopan renkailla tuonne, ja varsinkaan ei niitä all-seasoneita edes haaveilla. Siinä säästää kyllä pitkän pennin omia hermoja ja lisää sitä turvallisuutta. Tietenkin se on tärkeä asia, jos haluaa maksimoida sen renkaan keston, niin jos vaan pystyy niin, että rengas koko on sama edessä ja takana itsellä esimerkiksi ei ole, mutta tämmöinen nelivetoteessa kuluttaa muutenkin aika vähän rengasta, niin vaihtaa ne aina 5 tai 10 000 kilometrin välein. Mieluummin 5 000 kilometrin välein, jos on vähänkin enemmän kulumaa, niin edestä taakse. Ja täällä on 2 hyvää syytä. Ensinnäkin se tasaa sitä renkaiden kulumaa, mutta sen lisäksi se tasaa nastaylitystä, jos on nastarenkaat. Se on oleellinen juttu sen takia, että se auton niin kuin ominaisuudet säilyy hyvänä ja se parantaa melua, se parantaa pitoa ja stabiliteettia. Tässä muutama. Niin tuosta kulmasta piti sanoa sen verran, että mä tuossa on omia renkaita katsellut, että vaikka aika raskas on tuo voimapoliin jalka, niin siltikin niin pääsee helposti tuommoiseen sekä kesä- että talvirenkaissa niin
niin tuommoisen yhden milin, alle yhden milin kulmankin niin kuin 10 000 kilometrillä. Ja se on tietenkin yksi oleellinen asia, mikä niitä renkaat kuluttaa, on se, että siellä on alustan säädöt huonot. Eli ne kannattaa kyllä käydä samalla aina silloin tällöin tarkistamassa. Ja tuossa foorumeita seurannut kanssa, että voi olla, että se uusi autokin niin ei ole ihan jirissä, että se kannattaa ehkä ensimmäisenä käyttää kukilla ja katsoa, että se ne renkaat osoittaa oikeaan suuntaan, eikä siellä ole ylimääräisiä kamppereita ja aurauksia. Loistavaa. Hei, kiitos Mikko ja tsemppiä sinne Nokian renkaille, niin sähköautojen renkaiden kehitystyöhön varmaan omalla lailla mielenkiintoista aikaa eletään myös siellä. Kyllä, kiitoksia paljon. Ei muuta kuin turvallisia kilometrejä ja nopeita latauksia kaikille. Hyvä. Kiitos Mikko. Olipas mukava saada Mikko meille vieraaksi. Nyt tuli nimittäin asiantuntija tekstiä nastarenkaista ja talvirenkaista ylipäätään. Niin oli, ja täytyy sanoa, että ihan kaikki ei mennyt ehkä itselle laskimelle siitä, että miten se rengas siellä tehtaassa syntyy. Että se kuulosti aika monimutkaiselta prosessilta. Todella monimutkaiselta. Ei ole ikinä nähnyt minkäänlaista videota, miten rengas pistetään kasaan, mutta mielenkiintoista juttua. Ja nyt oli ehkä Suomen kovin talvirengastietäjä meillä mukana tässä. Oli kyllä, mulla loppu kysymykset, Mikolla ei loppunut vastaukset, mutta mulla sulle nyt kysymys, sä ajoit viime talvena, nyt jos puhutaan talvirengaista, kun se talvi on tässä tulossa, sä ajoit viime talvena tavallaan 3 rengassarjan taktiikalla, eli sulla oli siis kesärengas, sulla oli kitkarengas ja sulla oli nastarengas siinä S-Teslassa. Mites muuten, minkälaiset talvirenkaat sulla on nyt Volkkarissa? Volkkarissa on kitkat, ja joo, ne menee ensi tiistaina alle. Eli kun tämä tulee ulos, niin silloin mulla on kitkat alla. Ja mä ajoin 2 talvea sillä S:llä, sillä idealla, että ensin oli kitkat syksyllä, tässä lokakuussa kitkat alle, ja joulukuussa jossain vaiheessa nastat alle. Joulu-tammikuu meni nastoille, ja sitten helmikuun alussa kitkat alle. Ihan sitä varten, että kun tuli ympäri Suomea sahattua, niin niillä pahimmilla pääkallokeleillä oli sitten nastat alla. Etelä-Suomessa niitä nastoja mä en hirveän tarpeellisiksi kokenut, että ne oli yhden käden sormissa per talvi, kun etelässä niitä tarvitse. Mutta tai jos mulla olisi mahdollisuus omassa tallissa renkaita vaihtaa ja säilytellä, niin kyllä mä molempia pitäisin autossa kyllä talven aikana. Eli aiot nyt siis pärjätä 2 rengasarjalla tuon Volkkarin kanssa? Joo, ihan pelkät kitkat alla. Nyt ensi talvi. Joo, mä oon kanssa tosiaan ollut kitkarengas mies. Itsellä on melu, on yksi juttu, varsinkin kun noin rengasmeluisa auto, kun tuo Tesla on. Joo. Ja sitten toinen juttu on se, että mua ärsyttää nämä suomalaiset tiet ja niiden huono kunto. Ja sen lisäksi, että tienpito määrärahat on liian pienet, niin mä syytän myöskin nastarenkaita, että ne huonontaa tienpitoa, ymmärrän kyllä, koska mä ajan joka talvi myös nastarenkailla. Mm. Duunissa on nastarenkaat joka autossa. Niin mä ymmärrän myös, että miksi ihmiset valitsee nastarenkaat. Ja sellainen turvallisuuden tunne ja pito on ihan eri luokkaa tietyillä keleillä kuin kitkoilla. En mä syyllistä ketään, joka nastoilla ajelee. Joo, mä oon samaa mieltä tuosta, että nastarenkaat ehkä käytetään turhan hövelisti Suomessa, mutta se syy, miksi mulla oikeastaan oli sitten 2 renkaat, niin ensimmäinen talvi sillä S:llä mulla oli siinä universumin huonoimmat kitkarenkaat, suorastaan hengenvaaralliset, ja sitten kun toinen talvi teki tuloaan, niin hommasin sitten molemmat, ja vanhassa S:ssä luiston esto on semmoinen ylisuojelevainen. Niin on. Eli kun tienpinta on jäässä, sä pysähdyt vaikka liikennevaloihin tämmöisellä NS-pääkallokeleillä, että se on oikeasti jäässä se pinta. Painat pedaalia, niin kun se rengas pyörähtää tyhjää, se ei anna sen sutia yhtään. Se autohan ei liiku. Mm. Siinä menee kaikki Skoda Fabiat ja Kia Riot jättää Teslan valoihin joka kerta. Se on kiusallista Tesla-miehelle. Ja se on todella raivostuttavaa, koska se liikkeelle lähtö on hirveän tuskasta. Mutta sitten kun alla on kitkojen sijasta nastat, niin ei mitään ongelmaa. Joo. Ja se oli yksi syy, minkä takia mä halusin niin sinne joulu-tammikuulle ne nastat alle, että mä pääsin niistä valoista liikenteeseen.
Mä toivon, että Volkari antaa kitkarenkaalla sen renkaan vähän suteen, että niistä valoista pääsee liikenteeseen. No, kattelin tuossa tekniikan maailman talvin vertailua, niin ei näytä kyllä hyvältä nyt sen suhteen. No, ei se mitään. No. Katsotaan sitten auton vaihtoa. Se on edessä joka tapauksessa. On se. No. Mä oon nyt kyllä innostunut noista hakkapelit ja 10 EV-nastarenkaista. Joo, olisi kiva päästä kokeilemaan, ja sitten kun tulee se Kia alle, niin katsotaan, mulla ei vielä talvirenkaita siihen ollenkaan, että mitä siihen sitten laittaa. Se voi olla, että sä käyt kokeilemassa niitä, niin ehkäpä sä päädyt Nokian nastoihin sitten. En mä ole sanonut, että ei koskaan tulisi enää nastoja. Joo, mutta nyt on lätisty tarpeeksi tästä aiheesta, ja on aika kiittää meidän patroneita. Joten suuri kiitos meidän pääsponsoreille, EV-asema, kivijärvetvakuuttaa.fi ja Jussi Jaurala sekä sponsorimme Matti Jouhkimo. Kiitos myös sinulle. Unohtamatta muita patroneita, Harri Ruuttila, Oskar Carson, Harri Jokinen, John-Erik Sivula, Jukka Alander, Jussi Hietala, Miika Haapala, Mika Reinikka, Nikolas Lehto, Olli Vähätalo, Sauli ja Samuel Jusliin, Tatulainen ja Timo Ruokolainen. Anteeksi, olihan täällä vielä Mikke Niskanen. Kiitos kaikille patroneille. Kiitos kovasti. Ja hei, jos haluat kuulia liittyä tähän joukkoon, niin mene osoitteeseen patreon.com/sähköautomiehet ja sieltä pystyt tukemaan tätä podin tekemistä sitten, että se pysyykin tällaisena kaikille saavutettavissa olevana ja että voidaan tätä tehdä eteenpäin. Ja jos haluat meille jotain pirulle ja laittaa palautetta, niin mene sinne Facebookiin tai etsi Twitteristä sähköautomiehet käsiisi tai pistä meille sähköpostia sähköautomiehet@gmail.com, niin sieltä se onnistuu ja silloin tällöin Instagramiinkin meidän instamies Antti laittaa jotakin kuvatuksia sitten tulemaan. Näillä mennään. Kiitos, hei. Moro. Sähköautomiehet. Ei puhuta pakoputkista.